Joo, vuosi on 2012. Me ollaan musiikkilukio AB ja Liirillä Rap Mafia. Yeah! täällä on Janne. Spedlemon. MC Marko. Ja Teiski Takkanen Riikse Tuppurainen. Joo, mä tulen kertoa teille jotain. Tää on ököille, tää on kakkosille, tää on abeille, tää on opettajille. Nyt kevataan. Ykköset yllä, kakkoset alempana. Muslun maika tietää, ettei pidätellä perjantaina. Tänään lähtee, nyt tarvitaan ei tueta mitään onnelaa. Nää menee pasariin. Kaisan Klevju tosi jees ja Hilander on virke. Ei partanenkaan voi ohittaa kapakadu helmee. Ollaan tepaita kliini, housutkin semifinit, renkatkin ja kaveri rupee muistuttaa Lamborghini. Me tiedetään, et välillä on rankkaa olla ope. Siks Anne Maaret valtaa pasarin tango tosi nopee. Ransu johtaa joukkojan suuntana passion. Ei poke pyydä paperit, vaan tietää, et näin ikä on. Kun muslomaikat on lattialla, niin jorataan. Kun muslomaikat on pasarissa, niin krevataan. Biilet starttaa nopeammin kuin partase artsaa. Jos haluat mukaan, niin pare skarppaa. Könönen lattialla, kasarimuuvit on in. Tänään nää titserit palataan moderniin parokkiin. Ei kukaan täällä uskalla Ilkalle puhu. Silloin käärmeen nahkakengät ja Gucciin puku. Ja tää liikkuu huhu. Et jos saatut olle muslu, niin tänään jälkeen et voi pari viikon nukkuu. Naiset karkaa käsistä mopotiskille kun saapuu sopo. Hän on fiksu ja filmattinen, lihaksikas atletinen. Ja tsikas Mattia, kulli niinku Travolta. Mun volkiki irtonin, et heikompia pelottaa. Kun muslomaikat on lattialla, niin jorataan. Kun muslomaikat on pasarissa, niin krevataan. Jos oot muslu, jos oot abi, jos oot ope, jos oot ökö, jos oot kakkonen. Kun muslomaikat on lattialla, niin jorataan. Kun muslomaikat on pasarissa, niin krevataan. Joku saapuu sisään, kuka tää leija on? No heti Rytsy eli Kuopion Paris Hilton. Valtatiski, se otti mukaan piskiin. Jos lähet pokaa, niin otat suuren riskin. Hitsuja kaksi, joista toinen tanssii pöydillä. Tää on hauskempaa kuin sienirekki kesällä. Ei tarvit arvaa, kumpi siellä tanssii. Toinen istuu jo kotona ja kuuntelee jatsii. Tangoilla posse hyytyy, aikoo mennä nukkumaan. Retta kattoo vierestä ja sanoo, miks paskaa? Matti järkkää jatkoi, vaan nyt tarvit taskat. Koi huomenna on sello tunti, mut jää olla on playboy. Kun muslomaikat on lattialla, niin jorataan. Kun muslomaikat on pasarissa, niin krevataan. Kun muslomaikat on lattialla, niin jorataan.
kun muslun maikat on pasarissa.